Ramboll Finland on osa Ramboll Groupia, joka on Pohjoismaiden johtava monialainen asiantuntijapalveluiden tarjoaja. Konsernissa työskentelee yli 5000 asiantuntijaa, joista noin 800 Suomessa. Tuotamme muun muassa infrastruktuurin ja ympäristön, suunnitteluun, rakentamiseen ja ylläpitoon monipuolisia asiantuntijapalveluita. Ympäristökonsultointi on voimakkaasti kehittyvä suunnittelualue, joka asettaa suuria haasteita alan ammattilaisille. Ramboll Finlandin ympäristökonsultointi tarjoaa palvelujaan 15 aluetoimistoon sijoittuneiden 70 asiantuntijan toimesta. Tässä videossa esitetään ne periaatteet ja toimenpiteet, joita noudattaen Ramboll Finland tekee maaperän ja pohjaveden pilaantuneisuuden perustutkimukset ja kunnostuksen valvonnan. Prosessi aloitetaan aina kohteen historiaselvityksen ja tutkimussuunnitelman laatimisella. Yksi merkittävimpiä tutkimuksen laajuuteen vaikuttavia tekijöitä on alueen sijainti mahdollisella pohjavesialueella. Tiivis yhteistyö asiakkaan kanssa on tärkeä osa koko projektia. Maaperänäytteenotto voidaan tehdä joko kaivinkoneella tai kairakalustolla. Kairakalustoa käytetään, kun tutkimukset on tarkoitus ulottaa yli 3 metrin syvyyteen tai emme halua aiheuttaa merkittäviä vaurioita kohteen pintarakenteelle tai alueelle on tutkimusten yhteydessä tarkoitus asentaa pohjaveden havaintoputki. Näytteet arvioidaan kentällä aistinvaraisesti, minkä perusteella päätetään kenttätestien tarve. Käytössämme on useita erilaisia maaperän kenttämittauslaitteita, kaatopaikan kaasunäytemittareita ja vesien kenttämittauslaitteita. Kenttämittausten perusteella päätetään laboratorioanalyyseihin toimitettavat näytteet. Koska laboratorioanalyysien tarkoituksena on osittain kalibroida kenttätestien tuloksia, tehdään laboratorioon lähetettävästä näytteestä aina myös kenttätesti. Pohjavesialueella asennetaan yleensä pohjavesiputki, josta mitataan pohjaveden pinnan korkeus ja otetaan vesinäyte. Käytössä olevien kaivojen hanoista otetaan joka tapauksessa aina vesinäyte, vaikka pohjavesiputki asennettaisiinkin. Jokaisesta näytepisteestä tehdään kentällä pohjasuhteita ja pilaantuneisuutta kuvaava maaperätutkimuskortti. Näytepisteet merkataan tutkimuskarttaan kiintopisteiden, GPS-paikantimen tai takymetrikartoituksen avulla. Lisäksi kohteesta otetaan valokuvia, joiden suunnat ja ottopaikat merkitään tutkimuskarttaan. Mikäli maaperästä löytyy viranomaisten määrittelemien määritysrajojen ylittäviä haitta-ainepitoisuuksia ja tai kohteesta katsotaan aiheutuvan merkittäviä haittoja ympäristölle ja terveydelle, laaditaan kohteesta kunnostuksen yleissuunnitelma, rakennussuunnitelma sekä tarvittaessa urakka-asiakirjat. Kunnostuksen kokonaiskustannuksista suurin osa muodostuu pilaantuneiden maiden vastaanottomaksuista ja kuljetuskustannuksista. Suunnitteluvaiheessa parhaimman käyttökelpoisen kunnostusmenetelmän valinnalla saavutetaan merkittäviä säästöjä. Yleisimmin käytettyjä kunnostusmenetelmiä ovat massanvaihto ja eristys. Ramboll Finland Oy:n valvojien tehtäviin kuuluu kokonaiskustannuksiltaan edullisimpien vastaanottopaikkojen valinta ja kenttämittaukset, joilla osoitetaan pitoisuuksien ja haitta-aineiden mukaan oikeat vastaanottokeskukset, joihin maamassat kuljetetaan. Maaperässä esiintyvistä haitta-aineista riippuen kohteen valvojien on suojauduttava altistusten välttämiseksi hyvinkin perusteellisesti.
Kaivu saattaa vaatia erilaisten jakeiden erottelua, kaivannon tuentaa sekä veden käsittelyä, joita Ramboll Finlandin valvoja ohjaa työmaalla. Valvojan on oltava moniala-osaaja halliten muun muassa maanrakennustekniikkaa, kemiaa, geologiaa ja hydrogeologiaa. Ramboll Finlandin laajan kontaktiverkon ja asiantuntijoidemme pitkän kokemuksen avulla pystymme tarjoamaan ympäristökonsultointiin liittyviä korkealaatuisia ja kustannustehokkaita ratkaisuja ekotehokkuudesta tinkimättä.